pohjasävel. Neljä kuvapulmaa ovat nimensä neljä kirjainta. Heksagrammi kulmista saman nimeä ovat jokaisen nimesi sisällä. Vihollisuus aluksissamme joita me tapasimme. Löysemme näistä vakuutajotyöpeistä valmistettu vähinen ja Jumalan rakaus. Ja sen takia, että hän hyväksyy velvollisuutensa, kuljaisuudessaan hän satonsa on pyhässä kirjoituksessa, jotta ei riko, kuten musiikin sävellyksen ensimmäinen huomautus. Sen määrittää äänen ja antaa avaimen ensimmäisestä kevästä neljää ja niin neljän elementtiin. Symboli ensimmäisessä näen. Tämä tuntui olevan keskeinen huomautus, joka pelasti minut tuhoamisesta monta kertaa.